No niin, viikko Vesijärvi-päivää, eli syyskuun 20. päivä 2014. Vesijärven rannassa Kankolassa, jalkarannassa. Katsotaan miltä Vesijärven vesi näyttää syystäyskierron tapahduttua. Eli syystäyskierto tarkoittaa sitä, että koko vesimassa pinnasta pohjaan kiertää tuulen vaikutuksesta, jolloin pohjassa olevat ravinteet nousevat pintaan, jossa on valoa. Ja silloin on mahdollista, että sinilevien määrä lisääntyy. Sinilevillä on kyky nousta kaasurakkuloiden avulla ihan veden pintakerrokseen, jota ei muilla levillä ole sellaista kykyä, koska niillä ei ole niitä kaasurakkuloita. Tehdään perinteinen keppitesti. Vesi näyttää leväiseltä, vähän puuromaista, hiutalemaista mössöä. Työnnetään keppi veteen ja heilutellaan sitä keppiä. Jos levämassa hajoaa siitä kepin ympäriltä, kuten tässä näyttää tapahtuvan, eli se ei tartu se levämassa siihen keppiin, niin silloin levä on sinilevää, eli syanobakteereja. Tässä ihan selkeästi se ei tartu keppiin, vaan hajoaa siitä ympäriltä. Eli sinilevää löytyy. Tärkeää, että Vesijärveä hoidetaan, pohjaa hapetetaan, jotta pohjasta ei pääse loppumaan happi, jolloin sisäinen kuormitus alkaa, eli fosfori alkaa vapautumaan veteen. Se tarvii rahaa se hapetus. Samoin hoitokalastus vaatii rahaa. Särjet tonkii pohjaa ja sitä kautta fosfori leviää veteen. Samoin ne syövät sieltä pohjalta ja niiden ulosteissa vapautuu fosforia veteen. Eli hoitokalastajat tarvitaan kosteikkoja Vesijärven rantamille, jotta ei tule ulkoista kuormitusta, ravinnekuormitusta sinne järveen. Eli rahaa tarvitaan. Täältä rannalta löytyy pari ammattilaista. Tarviikos pojat Vesijärveä hoitaa? Joo. Mites Vesijärveä voidaan auttaa? Ostamalla Vesijärvi-arpoja. No niin, hienoa pojat, tietoa löytyy. Eli Vesijärvi-arpoja ostamalla saadaan kerättyä rahaa Vesijärvelle hapetuksiin, hoitokalastuksiin, kosteikkojen kunnostuksiin, kasvillisuuden niittämiseen. Näillä kaikilla toimenpiteillä voidaan tätä pitkäaikaispotilasta hoitaa siten, että meillä on tulevaisuudessakin kirkas, levätön järvi, jossa on kiva uida, kalastaa ja veneillä. Ostetaan siis Vesijärvi-arpoja.